Muista äänestää. Päättäjillä on oltava arjen ymmärrystä. Mirka Vainikka, 153, vahvasti lähellä. Ja Reijo valmistautuu, jännitys tiivistyy. Ja kohta kuullaan, kuinka puoluesihteeri laulaa. Ja tupakkaa. Mulla on tästä asti aikaa, sydän vasta puolillaan, mielin määrin kahvia tupakkaa. Tästä asti aikaa, muutama lantti mammonaa, mielin määrin kahvia tupakkaa. Tästä asti aikaa, sydän vasta puolillaan, mielin määrin kahvia tupakkaan. Muista äänestää. Päättäjillä on oltava arjen ymmärrystä. Mirka Vainikka, 153, vahvasti lähellä.